Tervetuloa tänne HER ry:n pariin jättämaafestareille. Meillä on tässä nyt niinku leirin kasaus jossain määrin käynnissä ja voitte tonne hieman skutsiin vilkaisemalla nähdä, että itse olemme tiemme raivanneet. Tässä nyt myös puretaan autoja. Siinä on Kyösti, sano tervehdys. Terve. Kyösti näyttää kalsareita ja tervehtii Stina, jota ei kuvata. Ja tässä meillä on Hilux-teltta kautta lava ja sen ylpeä perustaja, omistaja, luoja ja isännöitsijä, emännöitsijä Kikka. Hei. Ja täältä tähän emme käytä enempää nauhaa, jotta meillä olisi vielä tulevanakin varsinaisen jättämään viikonloppuna huomista eteenpäin raportoitavaa, mutta palaamme aalloille.